ajankohtainen koikkalainen. Keuruulla on puhuttu sitä retkeilyalueesta ja osa on sitä kritisoinut. Mun mielestä retkeilyaluekehitys matkailun kärkenä on erinomainen. Retkeilyalue tarjoaa tämmöistä matalan kynnyksen luontokokemuksia ja sen lisäksi mehän keuruulaiset itse pidämme luonnossa liikkumisesta. Joten tämmöinen retkeilyalue, reittien suunniteltu kokonaisuus ja suunnitelmallinen niin kuin päiväretkikohteet ja muut, niin se on mitä parhainta pitovoimaa myöskin. Sen lisäksi, että se voisi tarjota vetovoimatekijöitä muuttajille tai sitten matkailijoille. Keuruullahan matkailusegmentti on pääasiassa pienten yritysten kenttää. Meillä ei ole mitään valtavia suuria veturiyrityksiä, jotka vastaisivat kehittämisestä. Tässä kohtaa tuleekin sitten Keulinkin yrityskehityspalvelut keskeiseen osaan. Ja nythän siellä on pyörinyt muun muassa matkailuun ja saunasatamaan liittyen erilaisia kehityshankkeita. Keuruulla kehittäminen on yrityslähtöistä, eli se tarkoittaa, että Keulinkissakin todennäköisemmin toteutetaan sellaisia hankkeita, joita yritykset haluavat ja yrittäjät ovat kiinnostuneita toteuttamaan. Yrityslähtöinen kehittäminen on kustannusvaikuttavaa kehittämistä ja Keuruulla esimerkiksi nämä LEADER-rahat, eli EUsta tulevat LEADER-rahat, aluekehityksen rahat on keskeinen rahoituskanava. Ei pidä vähätellä niiden vaikutuksia. Pitää muistaa, että Suomessa eniten työpaikkoja luovat kuitenkin mikro- ja pk-yritykset. Tartutaan siis rohkeasti retkeilykaupungin tuomiin uusiin mahdollisuuksiin ja tehdään Keuruusta entistä komeampi retkeilykaupunki.